Onko sulla pannarin pala? On pannarin pala. Piilottaa pitäis ne aikun näyttämään. Oho. Taas on näin kylmä ilma. Tulehan Aila. Tulehan piilottamaan. No niin. Ei, kun ei tiedä mihin. Ei kun taas isille näyttämään. Voi ei. Ne yöllä sanoo sille, että ei piiloteta yöllä, että piilotetaan päivällä. Niin. Kun lähti ulos, niin heti muisti, että se piilotus. Ei ole vielä hyvä ilma. Ei ole vieläkään hyvä ilma. Tulehan sieltä. Milläs täältä näyttää? Näyttää aika lailla tyhjältä. Tässähän sitä viime vuonna oli kaikenlaista kasvamassa. Ja ihan kasvoi muuten punajuuret ja muut hyvästi. Pitää lisätä niihin sitten vaan multaa. Ja tuohon me tehtiin se kukkapenkki viime vuonna. Siellä on jo alku ja pitäisi jaksaa haravoja vähän se. En tiedä jaksanko vielä tänään. Voi olla ettei vielä tänään ja tässä oli pieni perunamaa. Mulla on nyt kyllä sen verran enemmän noita siemenperunoita, että en tiedä pitääkö vielä pikkusen aurata lisää tuohon. Mihinkähän sen voisi piilottaa? Voi voi, kun se on se pannarin pala nyt. Miksi sitä ei voi syödä? Siihenkö sinä sen jätät? Siihenkö sinä sen jätät? Siihen jätät. Niin. On kova tuuli tänäänkin taas. Välillä ihan tosi kovasti puskee tuulla. Aha, nyt on joku paha hajunen, mitä pitää. Pitäisikö käydä aina kahtomassa, onko sammakoita lammessa? Mitä oot mieltä? Elää sitä linnunpaskaa hirveästi. Tulepas. Linnunpaska näkyy oleva. Ei, kun se pitää. Pitää. Käyvänkö kahtomassa? Onko sammakoita lammessa? Enpäs lähde itse katsomaan. Kyllä se sieltä tulee. Hohoi, vielä on lunta siinä. Aina hiekka kuo tuossa hiekka kasassa. Kyllä sitä menee talvella pihaa niin rähjäiseksi, että voi vitsi, lintu kävi tuolla silloin vielä. Eläpä sitä oli tintti menee sinne kuule. Siellä ei nyt oo kuin pyykkejä. Vastanta nuo pyykit. Lintujen pitäisi alkaa jo pärjätä vähän itse. Tähän nyt on vähän sitä vettä tullut. Siellä ei vielä täysveden tulo oo. Mutta täällä oli kuulemma sammakon. Onhan tuolla jo kudettu. Siellähän on jo kutua. Kyllä ne on kerinneet. Iso kutu on siinä. Joo. Tuo jossakin lintuparvi. Missä se on se parvi? Jossakin on. Lehtiä on paljon tullut tänne. Joo, mutta tähän pitäisi laskea vettä ja tätä kautta pitäisi ottaa tuo
vesi tuohon altaaseen, eli tämän pitäisi aika hyvin saada vaihtumaan nyt tämä vesi tähän. Ja tuoltahan sitä tulisi, kun vaan aukos nuo tutut. Mitä? Tulit siihen hakemaan? Tulitko siihen hakemaan? Ja sulla on vielä se sama homma. Vielä sama homma. Etkö oo vielä keksinyt? Pistä tuohon lumihankkeen vaikka. Ei sille turha on sanoa mihinkä pistettä. Aina haluu itse laittaa mihin laittaa. Täällä on aika kylmä. Nyt pitää kyllä vähän varoa, ettei kylmätä itsensä. Teille oli vähän ehkä liikaa tuli oltu silleen kylmässä. Mutta hyvä puoli asiassa on se, että jalat ei edelleenkään ole niin kipeät kuin viime kerralla. Eli nähtävästi eivät sitten kipeävykään niin paljon. Olisikohan ihan mahdollista. Joo, on kyllä kylmä tuuli. Kylmä on tuuli, ei auta muu. Koita nyt keksiä kulta pieni, mihinkä siellä laitat sen. Lähettähän nyt johonkin viemään sen. Pääsis tästä aamupalalle. Päivä on kyllä varmaan jo jossakin vaiheessa menossa, mutta mulla on aamu. Mitenkä tähän on paju tullut? Paju on tähän kasvanut. Tässä piti olla joku semmonen omenapuuala, kun se on tämä vissiin, mutta paju on tähän tullut. Voiskohan tämmöseen pajuunkin niinku varttaa jonkun toisen? Varmaan vois. No pistä siihen alle se nyt johonkin. Anna sulla nyt kuoppia mihin kaivaa. Täällä on myyrät myltänyt aika paljon. Kaiva vaan siihen se nyt. Laita aina vaan siihen nyt se ja sillä sipuli. Pääsit tästä aamupuurolle. Nyt on niin suuri aare, että on vaikea keksiä paikkaa. Tähän tulee minttuu kasvamaan. Se on tosi hyvää teessä. Ei taida vielä olla alkuja mitään. Ei oo. Nyt se hävisi koko koira jonnekin. Aha, ja parraa sen kukkapenkkiin totta kai. Ilman muuta just siihen, missä on mun liljat. No, toivottavasti en nyt ihan riko niitä, jos siellä alkuja on vielä. Ei ne vielä ole alussa. Ei ne vielä ole noussut. Ei tää nyt mitenkään parralta näytä tää kukkapenkki, mutta tässä on tosi upeat liljat ollut ainakin parina vuotena. Mä oon yöllä kuvannut niitä ja niistä on tullut tosi ihania kuvia. No hyvä se on, elää liikaa. Kunhan tässä vähän olo paranee, niin pitää kyllä tosissaan vähän lakaasta täällä. Mutta ei vielä ehkä tällä viikolla. Se on tää eka viikko ja vielä ensi viikollekin menne, niin on semmoista huonoa olotilla. Sitten se loppuosa tässä ennen seuraavaa pistosta on parempi. Silloin voi riehua hommissa. No niin, se on siinä vielä. Voi, kun täällä on kaikenlaisia näitä, kun pitäisi ihan näitä katkaista näitä jo pois täältä näitä törrättäjiä.
töröttäjiä katkaista. Onko tää nyt tähän kasvanut vai? Miten tää on tähän kasvanut? En minä tähän ole mitään istuttanut. Erikoista. Olisiko se voinut tuolta levitä mukaan? Aika jännä juttu. No mitä? Pitäähän meidän kanoja käydä kaatumassa. Pitää. Joo, mutta tämmöstä. Tämmöstä tää on tää meidän päivä tänne lauantai. Aika tämmönen synkän näköinen ja pimmeä päivä. Aina haukkuu siellä. Paistettiin äsken tuossa makkarat ja kahvit juotiin. Pannun tuoja tuli. Kävit huutasemassa. Joo, ihan oli hyvä. Hyvä tota, itse kokkelin kasvismakkaraa. Ihan oli hyvä sekin. Aina on nyt vähän kovaa, kun siellä on kaveri käymässä. Taijat olla vahtikoira. Taijat olla vahtikoira. Kuule sinä. Tulepas tänne. Tulepa Aila. Aila, tule. Tulepas jo sieltä. Ei se nyt usko minnu. Nyt ei usko minnu. Joo, tosi aurinkoinen ja nätti ilta, mutta kylmä, kylmä ilma. Kuitenkin ihan hyvä, että selkeni tuo taivas. Jos se alkaisi nyt vähän lämmintä pitämään, pikkuhiljaa. Tulet siellä Aila! Aila, tule! Tulepa tänne, tule! Tulepas, käyvän metässä! En minä, kun minä juoksen ympyrää nyt. No tulisinko kuitenkin? Enkö tulis, tulisinko? Ei se nyt tiedä. Sulla on korppukin tuossa vielä. Sinun korppu on siinä. Aijaa, ei se kiinnostanut. Ja vähän metässä Ailan kanssa vielä. Oho, joo. Menikin päivä silleen, että minun piti aika paljon levätä. Siis meni nyt niin jalat maitohapoille ja muuten. Ihan sitä vaan kun kävin pyykit ja muuten. 1-2 väsähin ja tuli vähän kaikenlaista muutakin. Inhottavaa oiretta. Eipä se antanut kuin levätä sitten. Silleen siinä jo kävi. Mutta iltahan tuo minikin mukavasti. Paremmin. Täältä se on hyvä vettä käydä juomassa. Näköjään. Hienosti aurinko paistaa noihin puihin. Tuollakin ihanasti tuon. Se aina tulee tehtyä noita hommia silleen, että no eilen tuli tehtyä kaverina vähän tuolla jotain juttuja ja muuta, niin siinä sitten käypi silleen, että vähän niinku liikaa tulee tehty helposti. Innostuu. No toisena päivänä sitten tekee vähemmän.
Sillähän se männöpi. Mitenkään lienee ne sammakot täältä, niin onko ne jo lähtenyt sitten, kun oli kerta tuonne kutuja jo tehty? Saattaa olla, että ne lähti. Hyvinkin mahdollista. Hyvinkin on mahdollista semmonen. Mutta kesän ensimmäiset makkarat on paistettu ja syöty. Täällä on vielä näitä jääjuttuja. Tuommoisia erikoisia, vähän niin kuin siltoja on tehnyt jää tänne. Metsä on vielä aika karun näköinen. Täällä on orava syönyt. Talvella. Tähän aikaan vuodesta metsä on aika karu. Mutta pikkuhiljaa siellä alkaa vihreätä näkymään. Heinänpäitä ja tämmöstä. Tuollahan on tuommoista oikein vaaleanvihreätäkin heinää. Sehän on aika hienon väristä. Tässä on tää pihka. Tästä minä olen ottanut pihkaa ja joskus tein pihkasalvaa. Taisin tehdä jopa ihan videolla. Aina meni takaisin haukkumaan sinne. Linnut laulaa. On se nyt kevät tullut. Ei siitä mihinkään pääse. Tuohon nyt tuota vettä ajaa tuohon. Se on ohjattu vielä pois sitä alta. Se kastelee tästä tämän kohan. Äkkiä se muuttuu tää luonto. Siihen nousee saniaiset ja tulee vihreä nurmikko ja se näyttää paljon paremmalta sitten. Aidan lelut. Niitä täytyy olla. Joka paikassa sillä. Se paimentaa niitä. Se on oikein lelujen paimentaja. Siellä se tehtävänsä hoitaa. Nonniin. Nyt me on ulkoiltu ja nyt me voidaan Ailan kanssa taas levätä välillä. Kello alkaa olla kohta 9. Uutiset taisi hurahtaa meiltä ohi, mutta ei se mitään. Me nähdään ne areenasta. Joo, kalju kojoottina tässä tosissaan jo olla. Aika kalju on kyllä tosissaan. Ei enää paljon tukka kasva. Se on ihan semmonen, siinä on muutamia, siis, tai niin kuin on pikkusen sellaista. Vähän on sellaista pientä sänkeä vielä, mutta ei ole paljon enää. Ihan hassun näköinen. Ei minun haittaa oikeasti tää kalju mittaan. Antaa vaan kalju olla. Kaljukojoottina on hyvä olla. Parempi se kuin ilman lääkettä. Vieläkö sinä olet ulos menossa? No mene käymään nyt pikana sitten. Elä ole kauan enää. Nehän se meni haukkumaan. Katsotaanhan minä tänään laitoin tähän. Niin laitoin isot sinniä kylvin. En tiedä kerkiikö miten hyvin.
Ja sitten tota päivän siniä tuohon ja tuohon. Ja kun tuohon laitoin noita tomaattijuttuja. Vähän siirsin niitä ja tuossa on kanssa tomaattia. Mutta semmoista pientä kylvöhommaa vielä teen. Suopa nähdä, miten ne lähtee. Ihan mukava joskus jotain pientä kukkaakin kylvää. Semmosta. Joo, ajattelin, että enpä me nyt vielä ihan... No, vähän valo tuo. Enpä me nyt vielä viittikään ihan leppämään ruveta, kun... Kuitenkin tuntuu, että jaksas jotta, niin... Ihan ruveta vähän neulomaan. On nimittäin viimeksi on neulonut tätä silloin, kun oli ekassa hoidossa, kun... En osannut oikein neulottuakaan mitään. Ihan on mennyt mahdottomaksi tää homma. Pitäisä minun nyt hyvänä aika niin noilla neulekonneilla saada neulottua jo. Onneksi eilinen näön häviäminen on pikkusen parantunut. Niin ettei nyt ihan sen, että... Olisi aika ärsyttävää, jos ei pystyisi neulekonneilla neulomaan. Mutta kunhan tässä vähän saapi voimia takaisin, niin pitää ruveta jatkamaan sitä neulekonehommaa. Mutta nyt mietän ja vaan tätä vähän käsiin tehdä. Teen tätä yhtä paitaa. Tästä puuttuu vielä pikkusen puuttuu vielä toista kappaletta, takakappaletta tässä teen. Etukappalehan on jo valmis. Sehän on tässä. Periaatteessa siis sitten vaan nuo hihat ja kaulus. Niin saapi tämän pajan tästä. Tulla on monta juttua olisi jonossa mulla, että mitä pitäisi tehdä. Mikä ei ole tietenkään pakko, mutta siis se on niin mukavaa, että täytyy tehdä. Vaikka ei olisikaan pakko, niin silti täytyy tehdä. Aina kävin vaan äkkiä ulkona toteamassa, että auto lähti pihasta ja tuli pois ja sai luun. Aina on semmoinen, se tulee aina ulkoa tuonne keittiöön ja katsoo keittiön sinne pöydälle, että anna pahalle luu, kun hän tuli kiltisti sisälle. Semmoinen se aina on. Se on sellainen tyttö. Voisin sitä telkkarinkin aukasta ja katella, mutta eipä sitä aina tarvi olla sitä meteliä. Tuletko kyytiin? Hyppät jo sohvan kyytiin, hyppät. Vai et hyppä? No ruppee siihen. Se ruppee tuohon sohvan eteen. Se tulee joko jalkoihin tai sohvan eteen. Sillä on oma paikka siinä tyynyn ja pantu siihen ja muuta pehmikettä, että saamme siinä olla sohvan eessä kiinni. Ai jää, eikö se ollutkaan hyvä paikka? Siinähän sulla on vielä ruokaa syö. No tule kyytti, tule. Tule kyytti. Tule, tule. Hyppä, hyppä. Hyppä, hyppä. No niin, hyppä, hyppä. Hyppä, hyppä. Tule vaan siihen. Niin, siinä on hyvä. Siinä se on hyvä äidin jaloissa olla. No ei oo hyvä. No mikä nyt on näin? Nyt on levoton. Levoton on. Mitä? Hyvää. Nyt se on levoton. Levottomana on. No mikä se on? Tulehän Aila, tuleppa tänne. Tuolla on autot, käypi nuo miesten autot. Niin. Se niitä. Se haukku äsken vielä niin paljon, niin... Se tuli vähän silleen kiihtyneeseen mielentilaan. Ainakin on semmoinen jännä, se kiihtyy aina välillä. Mielentila kiihtyy.
No on se vaan ulos lähes. Ei tule mitään. Oota vähän, mietin tämän kerroksen. Oota aina vähän. Äiti kerroksen tekee. Jaa, se on mahoita. Ei se auta, kun laske se ulos vielä. Pitää panna sille päälle vielä, ei kyllä. Aika viileä ilta. Tosi viileän tuntunut ilta on nyt. Joo, tullaan.